oli ihme, että kämmen pohjaa uudet. No niin, jätkät. Ollaan menossa hakemaan kyttikoppia. Joo, yhtä taas. AJ on mukana. Miks et sä oo ajamassa? Niin, se on peuraleikku ollut eilen, niin silloin olisitetaan takapenkillä, kyllä. Nyt mennään hakemaan siis kyttikoppia. Eilen tehtiin kyttikoppia viime videolla. Nyt haetaan seuraavaa kyttikoppia. Kyttikoppi numero 3. Se on semmonen singlekoppi. Ja mikäs tämä tarina nyt olikaan? Miksi me mennään hakemaan kyttikoppia yhtäkkiä? Sosiaalisesta mediasta on tullut tuttavuus ja hän vaan yhtäkkiä keskustelussa ilmaisi, että hän luopuu peurakopista kokonaan. Että vastaisuudessa hän metsästää standilta ja taikateltasta vaan, niin kehkeytyi keskustelu, että mä voisin lunastaa sen. Ja hän sanoi, että jos tulet hakemaan, niin saat sen, niin tuumasta toimeen. No mehän heti sitten, kun niin kuin, no ilman muuta haetaan, heti lähetään. Ei muuta tekemistä olekaan tässä, niin mennäänpä hakemaan kyttikoppi. Se on hyvä tälleen lauantai aamun kello on. Lähettiin 6 aikaa, minäkin heräsin 4 aikaa odottamaan, että päästään kyttikoppia hakemaan, niin pitäisi jahdissa olla oikeasti nyt, eikä missään kyttikoppeja hakemassa. Mutta tää on varustelua tulevaisuutta varten, niin kun, mitä se kun halvalla saa ja hyvän, niin näin se on. On melkein pakko mennä. Näin se on, ja mikä se parempaa on, kun lähtee tosiaan hyvässä seurassa pieneltä roadtripille. Se on kuvissa näyttää ainakin hyvältä se koppi. No ihan mun mielestä. Valmis. Niin. Siis se on, ja sit se on hyvä, kun se on kärryn päällä, niin sitä saa mönkijällä siirrettyä. Totta kai siinä pitää vähän niin kuin entrata ja parannella. Siinä menee pari viikkoa sitä tuunaamisessa. Ja sit se viedään johonkin. Sitä ei vielä tiedä, mutta onko se kaurispaikka vai joku peurapaikka tai jotakin. Mä veikkaan, että ensiksi saa palvella kaurispaikkan ja sit kun sulla on tosiaan ne supit ja lampumat, niin siinä on yksi vaihtoehto, että vastaisuudessa sit voisi tehdä semmoisen haaskakopin. Että olisi niin kuin pienpetojahtia varten. Kuulostaa hyvältä, kuulostaa. Siellä olisi taas ollut supikkeja muuten Mallapasissa eilen illalla. Joo. Tässä sinnekin mennä. Ja mutta ei oteta ressiä. Ei yhtään ressiä tätä mistään. Ja hirvijahti on tulossa, tässä käydään ammumassa liikkuvaa. Ja niin, AJ saa tulla juoksuttamaan hirveä. Tuutko? Joo, selvä. Hienoa. Sä lupasit joskus niin jo. Niin kauan, kun mun ei tarvitse lykästä hirveän. Niin, se on muutenkin turvallisempaa, että se ei lykkää sitä. Niin. Joo, se on sellainen, mutta kyllä me keretään kaikki tässä tekemään ja peurat ampumaan ja supikoirat ja niin edespäin. Ja mitä tänä vuonna ei kerkeä, niin ensi vuonna sitten voi. Niin, jos ei tänä eikä huomenna, niin ihan näinä päivinä sitten. Joo. Täällä on kyllä semmoinen sumu täällä liikenteestä, kyllä pitää olla tarkkana. Tää on peuravaara-aluetta, niin koko hemmeti eteläinen Suomi tuntuu olevan. Niin. Mutta nyt mennään paikan päälle. Se on jännä, että miten me saadaan tänne kyytiin. Katsotaan. Sulla oli hieno kuva ja suunnitelma. Minulla oli suunnitelmat siitä, että miten se, eihän me nyt sitä pystyssä tuonne panna, vaan se tuodaan vaan peräkärryn perään ja sitten kaadetaan siitä ja nostetaan sitten perää kyytiin, mutta ei näillä, on sitten taas toinen, että se vedetään tuonne pystyssä. Katsotaan, mitä sovelletaan sitten koko ajan asiaa edetessä. Minä piisenkin suunnitelmat ja kaikki. Hyvä se oli. Laitin kuvat sulle, että näin tässä. Onko sä nähnyt niitä? En, luen kiitos. Mä oon pelkästään orjatyövoimaa. Mä teen se, mitä käskitään. Joo, niin pannaan se kyytiin ja lähdetään sitten poispäin, että meillä ei muuta tänään olekaan sitten. Ei. Koppi kyytiin ja menoksi. Vartin homma. Mikä voi mennä pieleen? Ei mikään voi mennä pieleen. Se on hieno juttu, mutta tää on kyllä mahtava homma, että joku niin kun koppi on käyttämätön, niin laittaa sen vahingon kiertämään seuraaville. Joo, eikä se mun mielestä on kauhean hienoa, niin kuin tuossa sanoin, kun tuolla on tuttavustunut ihmisten kanssa, niin siellä on tullut todella paljon uusia tuttavuuksia ja oikein mukavia keskusteluja ja semmoisia se hyvä siinä sosiaalisessa mediassa on. Niin joo. Mäkin sain sellainen kiva viestin kuule, missä saatiin palautetta ja sain palautetta siitä, että miten videot on edesauttanut metsästysharrastuksen aloittamista ja hänen isänsä kanssa, nimeä nyt ei tässä ole, mutta viesti panaa tuohon viereen, niin siellä oli löydetty matalampaa kynnystä lähteä hirvijahteihin ja muihin, kun on katsonut meikäläisten videoita, että en mä tiedä, onko se hyvä vai huono asia, mutta ei se niin totista ole. Mutta kuitenkin mukaan vaan. Niin. Nyt ei löpistä enempää, mennään katsomaan, saadaanko se kyytiin sieltä. Siinä meillä on koppi. Ei muuta kuin aletaan yrittämään.
Kaikki on valmiina. Mikä voi mennä pieleen? Onks sul kompura? No niin, tässä on nyt tämä itse koppi. Mitä se näyttää? Bueno, bueno. Se näyttää paremmalta kuin kuvissa. Kyllä. Ai jaa, käy nyt äkkiä sisällä vähän kurkkaamassa vielä. Että... soveltuu siihen tarkoitettuun hommaan. Kyllä tänne mahtuu ihan. On komeeta. Ja siellä on kiva ampumaluukko justiin. Ja... kyllä. Juu. Nyt ei ole mitään muuta ongelmaa muuta kuin tuonne kyytiin pitäisi tuo saada. Että mikä voi mennä pieleen, niin kuin Aji sanoi tuossa äsken. Että... mikä tää on näitä suunnitelma? No, kun olisi ollut fiksu ja ottanut rampit kotton mukaan, niin olisi tuolla ohjuripyörän kanssa olisi sen ohjannut tonne ja vetänyt vaijeritalian kanssa. No mihin se oli puhe vähän se? Niin. Sä oot vaan kattonut videota netistä ja mitään yöllä valmistellut ollenkaan hommaa. Tyypillistä. Ja pimeydessä otettiin vaan jotain liinoja. Kyllä mä sitä mieltä edelleen on, että ei muuta kuin vaan kenolleen kaadeta se tuohon, niin lykätään kyytiin. Pyöräpuut alle ja... mutta tota niin... tehdään nyt näin ensin sitten, hokeillaan sitten myöhemmin toisella tavalla. Tehdään ensin väärin ja sitten niin. Oikein. En mä mitään ohjeja anna, mutta voitais kerralla tehdä oikein. Niin. Korkeammalle ja ikään kuin vedetään tuo... se olisi haave ollut, niin kuin, että se kippaisi taakse ja veto olisi tonne päin. En tiedä, miten se haittaa, että tuon pyörän hokonaan pois tuosta? Antaa tämän valon lujata sen tuonne. Siinä on yksi sitten tuota päästä. Tuota ei siellä karkaa mihinkään kun tuo vetää niin. Pystyy lykkäämään kuin. Pystyy lykkäämään ja pitämään vähän vastaan tuolta niin ettei yritä tuolla pyörällä ollenkaan tuossa. Menee niin pystyy tai ihan ylös ainakin tuolla. Mä ajattelin että jos siihen saa ilmaa. Olisiko se mitään idea semmonen. Pyörä ylös. Painaa aika paljon. Se on sun nostettavani. Kato, tuo pyörä on muutenkin semmoinen, että tuleeko se kestämään. Se on vähän etupainoinen. Mm. Se on nyt melkein sinun otettava tuo vastu. Tämä on sinun suunnitelma. Minä en tykkää vastuista. Mä tiedän sen, mutta sä matkallakin keuhkasit siitä, että onko olemaan hyvä, että tämä se systeemi on. Toimiiko se? En tiedä. Jos se nostaa siihen vauhan päälle. Vai puun päälle. Siihen. Tää, onks se nyt löysällä se pyörä, etupyörä, että se rupee vääntymään sinne? Ei, kun mä ajattelisin, että se menis pyöräpisiin ja tippuu tosta kivempäältä ja nytkähtää vähän. Sano ja... vaan mitä mä teen. Vedät vaan. Pian rytkähtää vähän, että se tippuu ton kivempäältä. Ei, kun se näköjään menee puuta pisi. Menee lankkuun pisi. Puut tulee hyvin. Se, muja, se tulee pulkkana noi puut, se on ihan hyvä. Antaako mennä? Anna mennä. Odota hetki, hetki odota. Jop. No se pyörä kokonaan pois siitä. Niin. Sitä kiinni. Ei saa kokonaan pois. Mä ajattelin, että se on sen verran ollut, että... se olisi pyörinyt tuossa, mutta... kai se tulee. Korjataan kotona sitten. No, kuka on metallimies? En mä tiedä. Tää Mikael soittaa. Joo. Se menee ihan hyvin rampin päälle sieltä puolta. Vieläkö mennään? Sitten odotaan, tulee vähän kitka kun pyörä pyörähtää ja tämä nousee tuota, kuinka se jarrusta, että nostaa se. Vähän vääntää jollakin ylöspäin sitä. Joo. Apuja. Ja toi pyörä pohja vähän rasittaa. Kokeile. Kokeile vaan katsota meneekö se väkivalla. Mikä se puhuttaa? Se nyt kehtää heilattu.
Pyörätään niin, että pyörii. Ja on syytä nostaa vähän ylöspäin. Paisa painoa koko, että kärry on niinku vähän 10 senttiä ennetellut. Leheämpi paneeli, joten se pitää vaan tiputetaan se siitä. Tuota ohjaamaan tänne päin. Olisiko siihen hyvää paikkaa? Olisiko painopiste ok nyt? Niin se keskellä ole. Vielä vähän eikin. Otapa kiinni, nosta tähän tonne. Siinä on tommoset kahvat. Painu, et en sitä en tee. Siinä on tommoset kahvat, kato valmiina ne. Joo, ei. Sitä en saa kyllä mennä. Tääkö porukalla? Kokeillaan, eikö mitään vielä. En saa siirtyä. En saa, nyt se meni liikaa. Siinäpä takaisin päin. Kato, on se hyvä, että lähdit mukaan. Kato, on voimaa. Tässä ei vielä mikään pieleen. Olipa outoa. Sinne se vaan meni, ihme ja kumma. Jos olisi jollain peruskärryllä tullut, niin olisi vaatinut paljon enemmän töitä. Toi oli hyvä, että tuossa oli toi vaijeri tai. On. Olisiko uskonut? Ei. En minäkään. Se usko muhun koskaan. Ja, tässä on vielä pitkä ajomatka kotiin. Niin, se pitää ajaa kotia vielä. Mä just meinasin, että tarvitsisiko Ruorosta käydä hakea yksi pyssy. Niin matkalla. Ajataan Kaarinan keskustan tätä. Joo. No ketju on se kyllä sinne sitoutu niin, ettei se tuu kyllä. Niin ja jos olisi tuota, niin vähän tallaa, jos sahakato, niin katkaisi tuota kakkosnelosta pätkiä tänne ja nostaisi tämä. Tuuppa sä pyörittää, kun on muuta kattoa. Eikä tämä voisi. Mä olen odotellut, että sanokaa, että tehnyt juttaa. Tää on työjako on tosainen. Mutta on vaan niin kuin telekatot tänne mukaan. Niin. Seuraneidiksi. Rapulappu. Ja rapistakin tietenkin saa tuohon. Fölli alle. Niin saakin joo, nostapa se ramppi tänne alle. Sähän oot fiksu kuin mikä. Mulla on joku lampu. Pannaanko vielä pitemmälle vähän tänne päin? Joo, sieltä otetaan vähän ylöspäin. Se ei tule muuta. Ei enempää. Se on ollut pakko panna vaan tuohon. No joo. Hyvä vaatteisi. Tuo on pyhä vaatteet. On totta. Tuolla on myös nuo auton korjausta ja housut jalat näkyvää. Näkyy persut. Joo, mulla on aina rekki. Eikö se auton korjaushommissa aina ole semmoinen? On. Pistyy vaan tästä kohtaa, se jää tuolla löysälle, kun se ei julista. Mä tiedän. Mä koitan. Niin me tarvittu tonne puuta yhtään alle vai? No ei oikeastaan, nyt me laittaa vavattua niin. Sitten tämäkin olisi paikallas vielä. Jos korjataan ne. Sieltä tarvitsis aukaista toi. Se pitää mennä kuntoon. Niinkö? No en mä tiiä.
Tämä saisi varmaan ainakin, se on 17. Mulla ei ole kyllä sitten mitään lenkkisarjaa täällä, mulla on vaan laadukkaat knipeksit. Ei, en usko, että vaikka on hyvätkin knipeksit, niin... Mitä et usko? Tää, kai se aukeaa sinne. Tää on syvä jäässä. Ei, se riippuu voimasta vaan. Onhan sulla sitä. Ato! Kyllä mäkin tiesin jotakin. Mä yleensä arvailen vaan. Niin. En mä tänään muuta sanonut päättääkään. Joo, mä meinasin, että täs näin niin. Ylhäältä vetoo tänne nurkkiin. Niin. Ja tossa on yksi kiinnitys. Joten mitenkään... Tää on ihan hyvä. Käytän mä väkivaltaa. Nythän meillä on helppo todeta, että kärry on kyydissä, että sidonnat loppuu vielä ja sitten lähdetään ajamaan moottorilta 120. Mitenkään meille käy, että jännittää itteekin. Seuraava kuva on se sieltä ojanpenkalta. Pientareilla tämän kanssa, että näillä mennään. Oi. Pikkusen katsottiin, kun ammutaan, mutta minä en ammu, koska en halua koittaakaan, nimittäin mä tiedän, mitä siinä käy, kun mä rupean koittamaan, niin joutuu mennä heti ostamaan jousen. Niin. Siinähän niitä on. Näin jousihommiin kyllä mennään ihan varmaan joskus, mutta ei tänä vuonna. Eikä ensi vuonnakaan välttämättä, mutta eipä. En kokeile. No niin. Nyt se on täällä. Onnistuimme. Kyllä. Jee. Pysyisi ihan hyvin kaikki. Kyllä. Loistava homma. Nyt meillä on koppi täällä. Mitä tehdään, ei tiedä vielä, mutta täällä on tämä toinenkin koppi sitten vielä kesken tuolla takana pikkusen, että mitä tehtiin eilen. Nyt on koppeja sillä tavalla, että Päästään alkuun. Onhan tämä komea. Ja mikään ei mennyt pieleen meillä. Milloin tää tehdään loppuun? Ensi viikolla. Ensi viikolla? Tehdään. Eikö se mennä ensi viikolla tiistaina pukkia ampumaan? No voitais mennä tuo alkuviikossa koittaa peurajahti. Niin. Loistavaa. Sit meidän tarvitsis jossain vaiheessa lämpötähtäimme. Juu, nyt on liikaa asiaa. Nyt lähdetään kotiin tuota, niin seuraavalle videolle. Hei.